Moi ja tervetuloa koktailmin pariin. Tänään meidän kuningossa tehdään drinkki nimeltä Kirpeä karkki. Tuossa tuli yksi viikonloppua käyty poikain kanssa, eli Mikon ja Markuksen, jotka vieraanakin on mun videolla, niin tuolla Suodenniemellä. Vähän maakuntaseikkailua tutustumassa paikalliseen juomakulttuuriin ja sieltähän tulee tämä tuohi gin. Ja täällä on sitten tällainen ihan virallinen ohje tämä. Se on makuasia, niin että kirpeä karkki löytyy täältä. Joten ajattelin, että hei, toisennetaan. Multa löytyy aineet ja nämä myös ihan alkossa saatavia aineita. Ja myös kaupasta. Nimestä sen verran, että tämän tislaajan tai tuorin PJ:n vaimo maistoi tätä, kun sai juodakseen. Ja totesi, että tämähän maistui ihan kirpeältä karkilta, niin pum, nimi oli siinä. Joten ei mitään. Tutustaa hei vähän tähän drinkkiin. Eli mitä tähän tulee? Giniä. Mä käytän nyt tuori giniä, koska tämä on heidän virallinen reseptinsä. Suodenniemellä 45,5 pinnan. Kyllä vain, kyllä vain. Lempeä kataja. Sitten vadelmalikööriä. Löytyy nyt Lignel ja Piispaselta. Ja, mutta jos on ravintolassa, niin kyllä muukin käy sitten muut vadelmalikööriä. Limemehua, tuore puristettua, puristin juuri äsken. Ja ginger aleä. Mä käytän Schweppesiltä. Ihan hyvää kauppatavaraa. Mutta voi käyttää myös niitä muita premium ginger aleä. Plus tämän rakennettu juoma. Helppo tehdä. Noin. Siinä. 2 senttiä giniä. Eli erittäin hieno reissu, täytyy kyllä sanoa. Olemme poikaan kanssa erittäin vaikuttaneet. 2 senttiä vadelmalikööriä. Kaksi senttiä limemehua. Ja ohjeessa mainitaan 6 senttiä ginger aleä. Mä en nyt mittaan sen, katsotaan ihan vaan, että miltä se näyttää tämmöisessä perustandardilasissa, mitä ravintolasta löytyy. Että kyllä se vajaaksi jäisi. Eli lyhyenä lasina, lyhyt lasijahto jäillä. Mä nyt vaan toppaan tämän. Miksi he tavat suuntaan tämän? Kevyt pyöräytys ja pilli. Ja siitä yksi tuorivistillin virallinen resepti, kirpeä karkki. Kiitoksia. Tähän voisi nyt koristella jollain noilla, mitä noita kaatissakin, se nyt jotain kirpeitä juttuja. Tai lime. Ehkä jopa parempi. Väri on vähän tämmönen, tää nyt on ehkä tämmönen aivan pliisun värinen, mutta katsotaan miltä maistuu. Ai että. Gini tulee hyvin esille, mä tykkään tästä. Kyllä. Sitten tulee niinku lime, kirpsakkuus. Ja kevyt vadelma. Kyllä, tää ei toimi. Joo, mä teen tän vielä lyhyen lasina, katsotaan mitä. Miltä tää näyttää sellaisessa. Hei. Joo, jälkimaussa vadelma tuli kyllä. Kiitoksia teille.